Muovi on paljon käytetty materiaali, joka sopii hyvin kierrätykseen. Lähes kaikkia muovilaatuja voi kierrättää teoriassa yhä uudelleen. Käytännössä epäpuhtauksien vuoksi lasketaan muovia kierrätettävän enintään 10 kertaa. Tästä on luonnollisesti suuri hyöty ympäristölle. Liian usein muovi päätyy sekajätteeksi tai energiajakeeksi. Ensisijaisesti muovi on parasta kierrättää raaka-aineeksi. Tämä on usein myös taloudellisesti paras vaihtoehto. Muovit ovat usein tilaa vievässä muodossa, jolloin tehokkailla keräysvälineillä voidaan vähentää kuljetuskustannuksia. Tiesitkö, että 1 muovikilon kierrätyksellä säästetään lähes 2 kiloa hiilidioksidipäästöjä uuden raaka-aineen käyttöön verrattuna? Lisätietoja ja kierrätysratkaisuja löydät osoitteesta www.stenarecycling.fi. Stena Innovative Recycling.